Moi ja tervetuloa vaan kaikille. Se olisi täällä Mr. Nick. Ja nyt vedettäisiin Gun Gota. Ensimmäinen joo. Hey! No! Hey, what? I don't... Joo. Ei enää. Jumper. Siis te on tosi huono kyllä. Tässä. Kyllä. Ei siinä mitä? Ei siinä. Et sä Nikke tajua tossa ei hypätä. Kyllä suutan on tullut uusi. Kiva. Siinä piti hypätä. Nikke on tyhmä. Base of the base. Juman kekkaa. Miten ihmeessä? Road. Tää juman kekka. Ai voi perä. God damn it! Katso raak sitten. Bing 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 ging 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 ging. Ai juman. Stereo Madness. Ui. Mitä vittu? Näet mä mitenkään osaa. Juman kekkaa. Perkele. Mitä mä kokeilen vaan Content Gota lisää. Mä pääsen niinku Content Gotassa pidemmälle kuin tossa Stereo Madnessissa. Ei juman kekka. Kykkäle sitten. Uudestaan. Mitä? Tai sitten. Voi jumalauta. Time Machine. On super huono tässä, mutta ihan sama. En välitä. Kaakana. Jaakana. I like this music. Really like this music. Ei! Perkele. Hei, mä haluan pesata pedoa. Mennä sit. Trollon. Mun mobitseneis näköjään tykkää noista FNAFeista, niin niitä tulee, mutta aina kun Springtrap hyökkää. Perkele. Aina kun Springtrap hyökkää, niin silloin se pätkäsee sen videon. Se näköjään tykkää FNAFeista. Jumalauta. Millaisia tyyppejä meillä on? Ai hei, mutta mä haluan katsoa tuota. Jee! Hei cover! Hei! Oh jee! Nänä. Melkein jo painoin recordaus-nappia. Tota kannattaa tehdä hetken, niin siihen tulee coins. Tuliko siihen jo? Ei tullut vielä. Tuliko siihen nyt? Hei! Jee, tuleehan se. Master Detective. Jee! Sitten mennään. Content Gota. Ja sanonko mä tuossa alussa? En mä tiedä. Sanoin varmaan. En mä tiedä. Se on Mr. Nick täällä sitten. Mitä mä oikein selitän? Ai juman. Mä en jaksa. Okei, mä harjoittelen tätä ehkä pari kuukautta ja sit mä teen videon tästä. Mä lupaan, että mä oon silloin master. Mä ihan oikeesti lupaan, että mä olisin silloin master. Ja mä toivoisin enemmänkin, että mä olisin silloin master. Koska te ette varmaan jaksa koko ajan katsoa tällaista.
Niin. Mä vähän luulen, että se oli sitten tässä. En mä tiedä. Joo, taitaa olla. Moro! Ja laittakaa itsekin vähän kommentteja, jos haluatte moree. Tai kyllähän mä teen tästä moree, mutta... Niin, FNAFistakin on ihan ärsyttävää tehdä, kun se pätkäs aina, kun Sprinter hyökkää. Niin, mut mä luulen, että se ois tätä. Moro! Moi moi!